Tässä lajissa 3-2 on kirjoittanut hylkäys. Erässä 2, radalet 1, SV6-3, Unipol Vatsalaan. Ja erässä 2, radalet 5, SV6-5, käännöseura heti Vatsalleen käännämisen jälkeen. Erässä 3, radalla 8, SV6-3, Lumpia Vatsalaan. Seuraavaksi sitten erä numero 5, rata 1 Milla Marttila, Kempele Brynte, rata 2 Sala Seppänen, Oulun Lohet, rata 3 Aleksia Tahkola, Oulun Lohet, rata 4 Minna Korvikoski, Kemi Uimaseura, rata 5 Petra Laukkanen, Oulun Lohet, rata 6 Silja Kanto, Kemi Uimaseura, rata 7 Noora Aikio, Kemi Uimaseura, ja rata 8 Aapa Alva, Helsingin Uimaseura.